Sait tänä vuonna Miss Pop 2004 tittelin, kauneuskilpailujen voitto. Miltä tuntuu? Joo, siis kiitos kavereille ja faneille. Olit sä otettu vai? No, ihan totta kai siis ihan positiivista, mutta ei ehkä tommosia juttuja hirveän vakavasti kannata ottaa. Että ei mun missiura tästä kuitenkaan ala, niin... Pysytään vielä musiikkibisneksessä. Niin tehdään nyt semmonen huikea paljastus, että sinä juot alkoholia ainakin joskus ja sinä et, niin mitä tällä festivaalilla voi tehdä, jos juo alkoholia ja jos taas ei juo, niin mitä tällä voi tehdä? Kumpi oli tuossa niinku paljastuspuoli, se että Tuomio juo alkoholia? Se. Valtava paljastus. Joo. Niin, no siis eihän täällä voi tehdä mitään, katsoa bändiä. Siis oikeesti oli Provinssirockissa, niin minulla oli Provinssirockissa mukana ohjelma, me koko ajan katsoa mitä bändejä me haluan nähdä. Ja sitten yksi festivaalin järjestäjistä sanoi, että me on ainutkin, että se on koskaan nähnyt niinku bändi-ihmisistä, niinku, joka olisi niinku tehnyt niin. Kaikki muut on vaan pippiteltas. Tälleen, teillä oli hyvä keikka ja meilläkin oli aika hyvä keikka ja teillä oli muuten tosi hyvä keikka ja meilläkin oli hyvä keikka. Meikä katsoo bändejä, ei meistä noista tiedä. No on varmaan sillä... No ollaan käynnipässä, hyvä keikka. Te olette soittamassa. Niin. Joo, meillä on aina keikka ympäri vuorokaudesta, kun Pulissa lähdetään liikenteeseen. Jatkuvaa stand-up-komiikkaa ainakin omasta mielestä. Mä kävin katsomassa teidän nettisivujen Zen Cafe Triviaa. Ootko sä itse koskaan kokeillut sitä? Ei. Mä katson silloin vieraskirjaa. Joskus mä käyn keskustelussa, jos on oikein heikko itsetunto, mutta jos on niin normaali itsetuntoinen päivä, niin silloin siellä ei uskalla käydä ollenkaan, koska tulee semmoinen niin tosi omituinen olo. Ne on hienoja ihmisiä, jotka sitä ylläpitää ja käy siellä, mutta se on hieman perversiä käydä siellä itse. Te olette loppuvuodesta aika paljon Etelä-Amerikassa sekä Yhdysvalloissa, ja sieltä taitaa olla toi fanikulttuuri vähän erilainen. Kuinka fanaattisia teidän fanaattisimmat fanit on? No joo, meillä oli tuo Kiteen julkkarikeikka tuossa kuukausi pari sitten, ja sinnekin oli tullut toistakymmentä ihmistä Brasiliasta ja Argentiinasta, että se kertoo vissiin ihan tarpeeksi. Mutta kyllä heavy-fanit hyvin pitkälle on samanlaisia ympäri maailmaa, mutta ehkä se viedään ihan äärimmilleen sitten täällä Etelä-Amerikassa, mutta ei mitään ongelmia koskaan ollut, että se on hyvin lähinnä imartelevaa. Tiedätkö mitä, terveysystäväni? Mitä? Tuossa kopissa asuu kauhean näköinen mies, jonka nimi on Lemmy Kilmister. Hei, pitäisiköhän hänestä tehdä näytelmä? Ei uskalla. Miksei? Minä olen kuullut, että hän syö pipopäisiä ihmisiä. Hui. Because I know what rock and roll is, and a lot of them guys have forgotten all about it because they're too busy with the money in the big house. You know, I know what rock and roll is, man. Don't worry about me. You see rock and roll. As long as I'm alive, rock and roll is safe. All right. Ville, millaisia muistoja tähän festivaaliin liittyen soittajana ja ootko ollut yleisönä? Ainoa maksava festari on ollut ihan muussa maassa, mikä mä tein vuonna 1996. Ja mä tein itseni kanssa lupauksen, että mä en koskaan hengaa festarilla, jos mä en soita niin kuin bändikaa siellä. Tää voisi olla poikkeus, koska alun perin piti laulaa Turbo Negrokaan yksi biisi, mutta sitten me myöhästyttiin melkein kokonaan niiden setistä ja sit se jäi väliin tällä kertaa, joten lupaus on rikkoutunut. Muista tästä festivaalista on aina ollut hyvä. Sanotaan, että niinku suurin yllätys tänä vuonna oli se, että lavan toisella puolelta rantsoo kuin viimeksi. Mä luulin, että mä oon jotenkin oikeasti menettänyt järkeni. Ja olenkin, mutta en niin pahasti kuin oletin näin niinku alussa ikään kuin. Mutta Him-hän on myös soittanut tätä suhteellisen menestyksekkään keikan, niin no mitäs siitä? Onko millaisia muistoja? Massiivisia muistoja. Se on helppoa, sit kun on niin juurissa näkee kaikki kahtena, niin yleisökin tuntuu aivan fantastiselta. Eli silloin oli joku 60 000 ihmistä sitten? Ainakin. No eikö se oli hirveän kiva, mutta nyt meillä Kolomanissa oli mahdollista ikään kuin tulla käymään, niin ajateltiin, että no mikä ettei. Tultiin Miken äidin Skodalla. Skodalla? Toimii. Toimii. Me tultiin Taunuksella. Alright, otetaan skapa myöhemmin. Mitä bändejä sä tällä festivaalilla aiot katsoa? Takahuoneessa runsasta Misfits-kuuntelua, mutta
Epäonneksi me soitetaan aika paljon päällekkäin Stray Catsin ja Hanoi Rocksin kanssa, eli hikinen mies keikan jälkeen tulee yrittää saamaan parhaat palat molemmista keikoista. Turbo Negro aloittaa kohta. Se on kiva nähdä. Viime vuonna räjähti ja onhan tää kuitenkin niinku oikeesti, ihan oikeesti pistät noi Bruce Rockin esiintyjälistan, tiedätkö, niinku paperille ja pistät joku pienen merkin, mitä sä haluat nähdä, niin onhan tää aika niinku tiukka kattaus. Kiire tulee olemaan myös niinku yleisöllä sinänsä juosta paikasta toiseen, että onko aika täydelliset festarit, ainakin niinku jos mun musiikkimakua ajatellaan. Kuka se täällä onkaan muu kuin Markram Pämi. Markram Pämi, how's it going? So Markram Pämi vittu moi. And I'm doing good. I just saw Turbo Negro and now I'm getting ready to see 69 Eyes and they're playing right now. I heard you were supposed to come to Finland on Thursday, but you flight in on Friday because Sean Penn called you and asked you to have a dinner with the Metallica and with him. Is that true? Yeah, I was like heading to the airport to go to Finland, and Sean Penn called up and said, "Hey, do you want to come to New York and have dinner with Metallica?" I'm like, "Yeah, I could postpone the flight for that one." So, so that's what happened, and now it's 2 days late. So last year we were also in the Roosrock again. What is about Finland? Why are you going back here again? Well, whenever I have like a free week to hang out, I always fly straight into Helsinki, and then we go to me and Villa bar hop all through Finland for about 4 days straight without eating anything, and then I go home. Hileton korve, koroton hirve. Dangerous curve, cockless moose. That's one of my favorites from Arto Sari. Kiitos. Kiitos.